Kuningas tunnusti tekosensa Tuomakselle ja pyysi poikaa antamaan hänelle anteeksi. Mietittyään hetken, Tuomas antoi anteeksi. Sitten kuningas pyysi anteeksi myös kaikilta muilta. Anteeksi saaminen tuntui tosiaan hyvältä. Myös Ludwig, jota kuningas oli loukannut pakottamalla hänet tekemään vääriä asioita, tunsi helpotusta huomatessaan, että kuningas katui aidosti tekosiaan. Siitä tulikin ikimuistoinen päivä. Kuule, kuningas, mitä opit tänään? Ai mitä mä opin? Ainako kerran. Tänään mä opin, että... Et itsekyys ei kannata, et yhtään. Nyt se naurata. Mä luulin, et on okei, kun ankat muilta vein väärän tein. Pitäisi sanoa väärin tein mieluummin kuin väärän tein. Mut nyt mä vihdoin tiedän sen, et ennen itseäni toisiakin ajattelen. Niin paina mielentä, ettei oo tyhmempää, kun itsekyys valtaa sitä pahan mielensä. Et itsekyys ei kannata. Mä luulin, et se on okei. Aha, mä luulin, et on okei, kun antat muilta vein. Väärän tein. Väärän tein. Kuningas, se on väärän tein. Kuningas, lopettakaa laulaminen, kun se on väärän tein. Ei, kuningas, väärän tein. Väärin.